Seuraavaksi lisäämme linkin. Ja taas laitamme muokkaustilan päälle. Lisäämme aktiviteetin tai aineiston ja valitsemme verkko-osoite. Tähän liitämme linkin ja saamme linkin kopioimalla se suoraan selaimesta. Eli valitsemme koko tämän linkin ja valitsemme komento C, lyhyt komenton. Palaamme Moodleen, siirrämme osoittimen kenttään ja käytämme komento V:tä. Tässä voimme vielä valita, millä tavalla linkki tulee näkymään. Voimme valita upotuksen, jolloin tämä sivu uppoutuu itse Moodle-sivuun. Voimme valita, että selain siirtyy siihen tavanomaisesti, tai voimme valita, että linkki avautuu ponnahdusikkunassa. Ja jos haluamme sen avautuvan ponnahdusikkunassa, voimme valita sen koon.